Mä olin tosi kauan hakuisessa että mikä on mun oma juttu videoiden tekemisessä. Ja nyt lähiaikoina mä oon lähtenyt tekemään tosi paljon, että mä oon siirtynyt pitkien videoiden tekemisestä tämmöisiin lyhyihin niin kuin, mitä mä kollaaseihin. Mun tyyli muuttuu sen mukaan, mitä mä itse haluan tehdä. Suhtautuminen mun videoiden tekemiseen meni siitä, että aluksi kaikki oli silleen, että hei, että on maailman turhin asia, että voit sä lopettaa, please, että on vaan kauhean noloa. Ja nyt se on silleen, että kukaan, ketä mä tunnen, tai kukaan sanonut niin kaikki on silleen, että oh my god, sulla on paljon seuraajia. Julkaisin tän eilen. Mä työstän yleensä tämmösen tää on 5 minuutin video, mä työstän tämmösen yhdessä päivässä. Eli mä käytännössä kuvaan sen ja mä siirrän sen suoraan edittiin ja mä teen sen yleensä sen illan aikana valmiiksi ja laitan sitä YouTubeen. Tässä on 5 minuuttia materiaalia, alkuperäinen materiaalia joku, olisiko puoli tuntia. Ja nyt se on tiivistetty tuohon 5 minuuttiin sopivasti ja siellä on kaikkea tapahtuu taustalla ääniefekteistä, zoomailuun ja erillisiin kuviin. Että aika tämmönen perus, niinku tää on yleisin videotyyppi mitä mä teen. Eli leikattu alkuperäinen materiaali ja siihen on lisätty sisältöä päälle, että siitä tulee enemmän semmoinen niinku mukavampi katsoa.